Nämä on mun lapsuuden kotivideoita. Mun joulut on lapsuudesta asti ollut tosi rentoja. Kuusi kaadetaan kimpassa ja sit koristellaan se. Jouluaaton aamuna syödään puuroa. Päivällä puuhaillaan jotain ja sit on joulusauna, jonka jälkeen sit syödään. Pukki tulee mestoille, jakaa lahjat ja sit niitä apaillaan. Kauhea lahja, kasa, oot sä ollut kilttiä, mutta... No mut mistä nämä kaikki tavat on oikeastaan lähtöisin? Siksi mä tulin nyt Turkuun selvittämään suomalaisen joulun alkujuuria tyypiltä, joka tutkii työkseen suomalaista kansanperinnettä. Moikka! Päivää. Moi, Emma Karasjoki. Moi, Jon Björkman, päivää. Moi, hei, hyvää joulua. Kiitos samoin ja käy peremmälle vaan. Kiitos, kiitos. Moi vitsi, täältä on sun hyvältä. Joo, meillä onkin just tässä joulupöytä katettu. Tulikin siinä valmiina. Jouluunhan liittyy, vaikka monet nykyään sitä kritisoi, niin ennen kaikkea juuri se runsas syöminen ja mässäily. Eli joulu on tavallaan niin kuin sadonkorjuujuhla. Ja joulu ja aikaisemmin kekri on ollut se aika, kun on saatu oikeastaan se kaikki. Eli se on se yksi kerta vuodessa, kun kaikki ruokavarastot on täynnä. Totta kai silloin syödään ja juodaan ja mässäillään oikein todenteolla. No niin, täällä on kaiken näköisiä herkkuja. Mistä me aloitetaan? Voi aloittaa vaikka siitä ihan kinkusta. Niin ole hyvä ja ota vaan. Eli kinkkuhan on monien mielestä se joulupöydän kuningas ja se on oikeasti ikivanha juttu. Eli päätettiin jo keväällä, kun ne syntyi, että sinä olet se joulukinkku. Ja sitä possua, sitä pidettiin ihan erityisen hyvänä. Et sitä lellittiin ja pidettiin sylissä ja se sai olla talossa sisällä ja niin edelleen. Ja niin kuin koko ajan tiedettiin, että tämä on se sika, joka syödään sitten joulun. Sitten se teurastettiin. Mites sitten joulutontut? Ne on ainakin mun lapsuudesta ja joulunvietoista tuttuja hahmoja. Tonttuhan on, se on talon haltija tai talon henki. Ja se on oikeastaan se tapa, millä ihmiset ovat hahmottaneet sen talon. Ja niin kuin mä mainitsin, niin taloon liittyy myöskin se, että talo ja sen pellot antaa sen elannon, millä ihmiset pärjää. Eli tietyllä tavalla on ajateltu, että se on niin kuin tontun lahja, että saa ruokaa. Ja jouluna on silloin niin kuin kiitetty sitä tonttua kuluneesta vuodesta. Eli aika erilainen tonttutarina, mitä mä oon ajatellut, että se olisi jotenkin joulupukin kaveri, se tonttu. Joulupukki on sitten oikeastaan ihan eri juttu. Eli suomalainen joulupukki ei liity niihin tonttuihin mitenkään olennaisesti. Ne oli naamioitunut usein pukeiksi. Ne saattoi olla myös paroneita tai sitten oli jouluämmiä, jotka oli tämmöisiä niinku valkoisia kummitusnaisia. Ja ne oli niinku kylän nuoret, jotka kulki talosta toiseen ja ne kerjäs juotavaa ja syötävää niin, että he pystyivät itse pitämään omat juhlat jossain, jossa tanssittiin ja pidettiin hauskaa. Mitäs me sitten seuraavaksi tähän lautaselle laitetaan? Tässä on kaiken näköistä vielä. No, tähän leipään sä et saa koskea. Se ei nimittäin ole syötäväksi tarkoitettu. Jouluksi leivottiin toukoleipä ja se laitetaan pöytään esille, mutta ei syödä, vaan se toukoleipä säästetään kevääseen, jolloin kylvetään taas seuraavan vuoden vilja. Jotenkin se toukoleipä niin kuin tavallaan siirtää sen edellisen vuoden sadon hedelmällisyyden sinne seuraavalle vuodelle. Tässä onko toi juustoa? Tämä on munajuustoa. Juusto kuuluu aika oleellisesti kaikkiin suomalaisiin juhliin. Lehmien antimet maidon muodossa niin on pystytty säästämään juustona vähän pidemmän aikaa. Ja se on aina ollut hienoa ja arvokasta. Oikeastaan kaikki niin kuin eläimistä lähtevä ruoka on pidetty erityisen arvokkaana. Onpa hyvää. Mulle tuli vähän jano. Niin mitä me juotas? No, tässä on olutta, ole hyvä. Tosiaan ennen vanhaan puhuttiin jopa, että juodaan joulua. Se oli niin kuin se verbi, millä kuvailtiin joulun juhlimista. Oluthan on se niin kuin toinen viljatuote leivän ja myöskin puuron lisäksi. Ja niin siitä on sitten tehty pantu olutta tai sahtia ja se kuuluu juhlaan kuin juhlaan. Moni sanonta onkin silleen, että pitääkin olla aika juovuksissa jouluna. Mitäs toi joulukuusi? Meillä ainakin on aina ollut jouluna. Niin on meilläkin ollut ja se kuusi on mulle ainakin itselleni ollut aina semmoinen jotenkin erityisen rakas jouluperinne. Ne on ruvennut yleistyyn tuossa 1900-luvun alussa oikeastaan vasta. Se on ollut enemmän semmoinen saksalainen porvarisperinne. Suomessa on ollut monenlaisia vanhoja tämmöisiä juhlapuuperinteitä. On erinäisiin juhliin nostettu kuusia pihaan tai portinpieliin. Mutta missä on joulupuuro? Jaa, niin, se onkin tuolla uunissa.
Jes. Se ei olekaan riisipuuroa. Ennen kuin meillä oli riisiä, meillä oli ohraa. Ja niin riisipuuro oikeastaan niin kuin matkii ohraryynipuuroa. Eli ohra on oikein muinainen vilja Suomessa. Se on nimenomaan juhlaruoka. Mut riisi on tullut sitten 100 vuotta sitten suurin piirtein yleistymään, kun sehän on tuontitavaraa ja siitä tulee niin kuin vähän pehmeämpi ja ja se on vähän helpompi keittää, koska ohraryynipuuro kestää pitkään tehdä. Huipentuuko kaikki sitten joulusaunaan, koska meillä on ainakin aina tehty silleen, että me ollaan käyty saunassa ennen kuin me ollaan syöty. No se on juuri se perinteinen tapa. Eli vaikka nykyään monet haluaa niin kuin saunaa viimeiseksi illalla, niin kyllä se saunan tarkoitus on tavallaan niin kuin puhdistautua ennen juhlaa, niin sitten tullaan niin kuin saunan raikkaana istumaan siihen juhlapöytään. Kiitos tosi paljon. Todella hyviä ruokia. On tosi kiinnostava tietää, että mistä nämä kaikki perinteet on tullut. Ihmiset on tuhansia vuosia viettänyt kaikenlaisia juhlia ja me jatketaan niitä perinteitä ilman, että me välttämättä tiedetään niiden taustoja. Nyt joulu näyttäytyy mulle ihan uudessa valossa. Emma, saitko sen?